Niin muuten me saada copyrightti. No worries. Otetaan NC. I got you. Muistakaa aina, jos te lähdette catchaa pedareita, niin tärkeintä on näyttää hyvältä. Eihän tää oo copyright. Vedäs toi oikeesti vakavasti. Tää voi olla ihan Random do. Random. I. Yeah. I'll see you later. Put your number in. Yeah, hold on. I'ma holler at you later. I see you, babe. 95% varmoin, tiiätkö, kun siinä yhdessä kuvassa näkyisi semmonen parta, ja tuolla äijällä on ihan samanlainen. Se on paha tuolla, että sä liikkaat, se on aika paha. Mitä? Kelloks mikä biisi? Harjula, joo! Wow! Shout out! Shout out Ilmanen. Shout out. Älkää copyrightako meitä. Ja rullaa. Niin huono idea. Oh shit boys. Aha. Ai niin pitää olla low key, joo. Oh no, se on toi. Me ei ihan mietitty tätä loppuun asti, mutta tässä me vaan kysellään sieltä kaikkea basic shittiä ja joo. Sitten me pyydettiin Old Zoo tulee ulos sieltä autosta, tuu tähän vähän niinku kuvaa. Mutta joo, tässä ei kuulu mitään, toi tuuli on ihan hirveä. Mä laitan jotkut tekstit, mistä tää tai jotain. Sitten me ollaan silleen päivänä, että sinä ja sitten vähän tästä aina. Se täriset aikaa, se näyttää. Pieni paniikki päällä. Se on täällä. Siihen, me oltiin ilmoitettu tää paikka sille profiilille, jolla me oltiin kikissä. Ja nyt sä oot täällä just tähän samaan kelloaikaan. Joo, on vaan käynyt. Et myönnä sitä. Toki sä häpeät. Mäkin häpeisin. Tapaa 15-vuotias tyttö on. Mä häpeisin itsekin. Mä ymmärrättänyt, että sä et voi kertoa sitä kellekään. Tai sä niin huomaat, että se on väärin. Se ei oo laillista. Se on vitu väärin, että sä teet tolleen alaikäistä. Kikoilee sitä. Niin, mutta musta tuntuu vähän, että tässä on vähän jotain muutakin. Sä oot sinä, joka noi kuvat on laittanut ja Se tyttö ei oo tulossa, että sä voit lähteä kotiin täällä. hyvää juhannusta. Pidä housut jalassa. Asus perä katsottu. Tiedätkö kuinka paljon se hikoili? Siinä valuu hikeä täältä joka paikasta. Siinä kädet oli näin. Well, I guess we're stuck. Tää on miinusaura, no. Let's go, man. Muista tästä Bluegrass sanoo. Se on sen dickpic ja se on laittanut sen monen deittisivustoon. Mut kuulemma se ei oo niinku, ei oo sovellusta Kik hänen puhelimessa, että voit sä näyttää, ei voinut näyttää. Se oli tosi kämäsen näköinen Android, joka tekee niinku ekstraa. Ja kaveri muutenkin näyttää vähän semmosen, tiiätsä... Miltäköhän? Okei, ulkonaan perusteella ei saa sanoa. Ei. Mut auto ulko... Never judge. Muista mä en haltu kans. Joo, kaveri sanoi, että se pelasi Pokemon Gota. Äijä, tässä ei se oo lukea, tässä ei oo yhtään mitään. Poistaa. Se kattoo niitä viestejä. Ihan salee poistaa. Kato, mee toista. Kaveri ei nyt niinku mikään hirveen sillain puheiden perusteella ollut. Ainakaan nyt lähiaikoina siis. Se puhuu aika asiallisesti meiltä sillain periaatteessa. Se sanoi, että se on valmis tekemään alaikäisen kaa. Tai niinku 15-vuotiaan kaa periaatteessa ihan mitä vaan. Joo, mut... Tiedätkö, kun mä kysyttiin, aika jännä, että sun dickpikki joku on laittanut ja sanottu, että just tähän aikaan ja sä oot täällä silloin. Niin... En mä tiedä, se ei suostunut myöntää, mut sanottiin, että se on vittu sairasta ja bla bla bla. Ja vittu kameramilla kuvataan tää. iPhone vittu. Eikö se ollut mikki tässä? Ei. Taskus. Niin, eikö se ole tonne käydäkään mikkille? Bro, we ain't that. We ain't that big. We ain't ballin' like that. Niin, no Mä voin heittää subtitles. Tästä isompi juttu, mutta me ei oikeesti voida, koska mitään 15-vuotias tyttöä ei ikinä ole ollut. Niin. Ja nyt semmonen uhkailumetodi lähinnä. 2 kesän kuuminta makua. Beruba. Strawberry. Rhubarb. Mehukas Ruben. Pop. Niinku hirveen pitkää kontenttia tullut, mutta toisaalta musta tuntuu, että niinku... Tiedätkö, lyhyt ja... Pelimiehet, long time no see. Vuokrattiin tosiaan koko parkkihalli itsellemme. Tuolla on Mio, Skoba, mun auto. Ja Oltsu. Mut Oltsu Se on GTI. Oltsu tulee ihan kohta. Mulla on hoidu. Vessassa tänään aikaisemmin.
You already saw that shit. Yo, damn, oikeesti. Tässä kamerasta näyttää clean. Ota kuva. Et sä voi kuvaa tulla YouTubeen. Saadaan bändi. Eikö totta, shit. Ei voi näyttää. 8. Jäpä, me tseppaa tähän loppuun. Tosi lyhyt toi pedofiilikohta tossa, mutta my bad for that. And yeah. Susi on se, että ei tosta kuulu mitään. Tiedätkö, ei sitä järkeä laittaa, mutta joo, thank you for watching and shut the fuck up.